Morjesta. Lähdin puhumaan vähän semmoista asiasta, mikä mä oon puhutellut jo niin vuosia, että tulee aina uudestaan mieleen nämä asiat nyt uudesti syntymisestä. Ja niin, mikä siinä on se on niin se ratkaiseva asia just se elämässä, uskon elämässä se, että sä synnyt uudesti ylhäältä. Elikkä sä et voi suorittaa omavoimaisesti, tai voisi suorittaa, lukee raamattua ja yrittää olla parempi ihminen, mutta sä et ole sitten pelastua silleen, jos et sä uudesti syntynyt ylhäältä. Johanneksen evankeliumi 3 luku ja 5 se oli jae, niin puhutaan tästä uudesta syntymisestä kiteytetysti. Että pitää syntyä verestä ja hengestä. Teidän syntyä verestä ja hengestä, että älkää kummaksuko sitä, että täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Kun mä oon itse kokenut sen asian, ja mä oon itse huomannut koko nuoruuselämäni, että vaikka uskoista perheestä on ollut syntyisiä lähtöisin, niin se ei se niin suorittamalla se ei niin onnistu, ainakaan meikäläisellä ei onnistu niin millään tapaa se homma, että pystyy jaksaa sitä niin ilman intohimoa. Siihen pitää olla intohimo siihen uskon elämään. Jos puuttuu se, niin et sä suoriudu mitenkään, niin kuin, eikä Raamatun mukaankaan pysty suoriutumaan. Että vaikka sä suoriutuisikin lihan voimalla, niin sä et koskaan tule pelastumaan. Eli ihmisen on synnyttävä uudesti ylhäältä. Ja se ei tapahdu omavoimaisesti sekään homma, vaan se pitää tavallaan mulla pitää elämä romuttua ihan täysin pirstaleiksi. Että tavallaan, kun puhutaan sen Isujyvän kuolemisestakin sitten, mutta että pitää tavallaan kuolla kokonaan se ihminen siellä lihanvoimassa, että voi uudesti syntyä. Ja siinä ei saa olla prosenttiakaan niin kuin omaa niin kuin, ei se, että pitää olla valmis luopumaan kaikesta. Ihan totaalisesti kaikista, että mitä ne voi tavallaan jättää täällä maassa eikä lihassa eikä mitään, että ehtoja, sä et voi ehtoja antaa minkäännäköisiä niin kuin Jumalalle. Ja se pitää pirstaloitua se elämä tavallaan, että sä voit tavallaan uudesti syntyä. Sä et voi uudesti syntyä sillä, että nyt mä päätän, että nyt mä haluan uudesti syntyä. Vaan se vaatii syvemmän prosessin se homma. Ja mulla se meni sillä kantapään kautta sitten, että kun oli vähän niin kuin etääntynyt ja mä luopunut Jumalasta, vaan mä olin kaukana Jumalasta, niin sitten kun tarpeeksi potki päähän elämä, niin sitten pyysi Jumalalta apua ja sitä kautta pelastui. Mutta siinä ei saa olla mitään. Ei saa katkeruutta. Sä voit kokea Jumalan rakkauden kyllä, mutta että sä et voi tavallaan niin vapautua täysin, että sä täysin anna kaikkes pois. Eli kaikki niin kuin katkeruus ja niin tämmöinen, mitä on niin elämässä saattaa olla, niin anteeksi antamattomuus. Sun pitää antaa kaikki niin anteeksi. Jos joku sanoo, että mä oon kyllä antanut anteeksi, mutta mä en koskaan unohda sitä. Niin se ei toimi vaan millään tapaa. Että Raamassa sanotaan, että rakkaus ei muista kokemaansa pahaa. Eli sun pitää unohtaa se asia. Ja mulla oli tää sama homma, että mulla oli vaikea unohtaa se asia. Mutta kun mä luin tästä rakkaudesta enempi Raamatusta, niin mä jakkasin paljon päähän niitä asioita, mitä siellä sanotaan, että rakkaus ei muista kokemaansa pahaa, vaan iloitsee totuudessa ja tämmöisessä. Niin totuuden miten se nyt siellä sanottiinkaan se asia, mutta muista tarkkaan enää. Eli pitää jättää kaikki taakse. Ja moni ihminen luulee, että kun se katkeruus, että mulla on oikeus siihen, että mulla on kohdattu väärin. Se on just se saatanan ansa nimenomaan se. Se pitää olla siellä otteissaan koko ajan. Sä päästä irti, koska sun mielestä sulla on oikeus olla katkera. Ja se kahlittee, sulla on hirveä taakka selässä.
Ja silloin se tuska ja vaikeus ja tulee nämä vanhat asiat mieleen. Mutta sitten kun se päästään, mullakin se kesti niinku vuoden verran varmaan se prosessi, että pitää vaan sanella mielenhallintaa, että hokee, että nyt mä en saa muistaa näitä asioita, mutta unohtaa tämä asia, että mä tiedän tästä koituu mulle pahaa, että se on, mitä on ollut tai mennyt, niin se on taakse jäänyttä, unohtaa se asia kokonaan. Ja joku vuoden verran vuoden päästä huomasin, että hetkin, että mulla on ihminen kevyt olo, että mä en ajattelekaan enää mitään, muistelekaan mitään menneitä enää, että lähti se valtava taakka selästä pois. Ja silloin elämä helpottui todella paljon. Ja se muuttui ihan täysin tavallaan iloisemmaksi. Tavallaan tosi iloinen ihminen ja kaikki sanoo mun kaverikin, että sä oot ihan muuttunut täysin. Että sä oot yhteen samanlainen, että sä oot ihan täysin muuttunut. Että ihan eri persona. Siinä tulee just tämä Jumalan persona esiin, kun uudesti syntyy. Niin tulee se Jumalan pyhä henki tulee asumaan sun pyhän temppeli, missä sä oot, sun ruumis on pyhä temppeli. Niin siitä alkoi riemuvuodet meikäläiselle, että pari vuotta oli juhlaa Jeesuksen kanssa ylhäällä ja oli oikein mahtavaa. Ja samalla tietysti pyhä henki opetti soittaa rumpujakin, että tästä toistakin videosta on juttua tästä sitten, mutta että se oli hitaasti juhlat sitten pikkuhiljaa väistyy. Kyllä edelleenkin tietysti koe Jumalan elämässä ja tälleen, mutta että se on sitä kun tuli tuhlaajapoika palaa kotiin, niin se on se juhlat sitten siitä alkaa, että se on hieno asia kyllä. Mutta se on just se peruspointi, että 100% pitää antaa itsestään Jeesukselle. Ja sitten se, että sun on uudesti synnyttävä ja unohdettava kaikki katkeruudet ja kaunat, kaikki nämä tämmöiset. Annettava anteeksi. Sormialat, en tiedä monta niitä siinä oli, mutta kuitenkin. Niin tämmönen pieni videon pätkä. Ehkä ne on hyviä tämmöiset lyhkäiset pätkät. Ei mitään siunausta sulle.